Pohjanmaalla. Hyvä näistä herra. Täällä tänään. Borin Vesa Karhu. Kiitos.
tulla kotimisa ja näin tulee sitten. Muistakin tämän varaiton seurauksena. Kotipesään. Kiitos. Ihan mahtavaa, että 3 pistettä. Me lähdettiin hakemaan tätä. Että meillä valmennusjohto sanoi, että 3 pistettä ja voitto pitää ottaa pelistä, ja se tehtiin. Ja se on tärkeintä tässä kohtaa. No joo, 3 runkosarjapeliä. Lähdetään ensi viikonloppuna sitten pelaa Jyväskylää vastaan kotona. Että yritetään saada voittoja ja taistellaan kotiedustavia noihin playoffeihin. Ei mitään, kiitoksia ja päivän jatkoon. Kiitos.